Nyt ollaan piirakkaviikolla edetty jo yli puolen välin, eli perjantaita mennään. Ja tänään tutustutaan keitin piiraaseen, joka myös tunnetaan sulhaspiiraana. Mennään siihen tarinaan myöhemmin, mistä tämä sulhaspiiras tulee, mutta katsotaanko ensin, että mitenkä se tehdään. Ja jatketaan tällä samalla taikinalla edelleen tällä ruistaikinalla, jossa on vain sitä ruisjauhoa, vettä ja suolaa. Tämä on hyvin monikäyttöinen tämä taikina. Tästä saa montaa laatua kyllä. Jos haluaa tehdä eri piirakoita, niin kannattaa tehdä tästä taikinasta. Ja siitä taas tehdään se kakkara ja sitten aletaan sitä ajelemaan ohuemmaksi. Mutta tätäkään ei nyt sitten ajella ihan niin ohueksi kuin tuota Karjalan piirakkaa. Et puhumattakaan sitten siitä sultsinasta, siitä tulee liian ohut sitten jo. Ja tästä yritetään tehdä mahdollisimman pyöreä, koska se sitten käännetään kaksin kerran, niin se on sitten parempi että se on suoraan sitten tasainen. Niin. Omassa kodissa, lapsuuden kodissa ei juurikaan näitä tehty, mutta täytyy sanoa, että kun tässä viime vuosina itse olen näitä ruvennut tekemään, niin tästä on kyllä tullut yksi oma suosikeistani. Ja tähän sitten laitetaan tämmöistä irtoriisiä täytteeksi, johon on tietysti keitetty se riisi ja voita on seassa sitten, joka makua antaa siihen. Ja sitten veitsen avulla se on helpompi sitten kääntää, niin veitsen avulla käännetään puolikuun muotoiseksi ja sitten täältä painellaan hyvin tiukasti kiinni. Vähän voi sitten sormia kastaa jauhossa, että se pysyy hyvin kiinni. Kun se on sitten hyvin laitettu täältä, niin sen voi sitten vielä pyöräyttää tällä lautasella, niin siitä tulee tämmöinen puolikuun muotoinen sitten. Ja jos haluaa, niin nämä nurkat voi vähän kääntää, että ne tahtoo sitten, jos palaa sitten siellä. Ja sitten kun tämä valmistetaan, niin sitä ei laiteta uuniin, vaan se keitetään rasvassa kirkastetussa voissa. Eli voista on sitten sulatettu se proteiini pois. Niin esimerkiksi paistinpannulla niin 2 puolen sitä sitten siellä keitetään siellä ja niistä tulee semmoinen kauniin ruskea pinta ja se on oikein todella hyvän makuinen, kun se siinä voissa kiehuu, että suorastaan herkku. Kyllä se on herkku. Tosiaan keitin piiran nimellä tämä tunnetaan, mutta olen jostain lukenut, että myöskin sulhaspiirana tunnetaan, eli jos sulhanen tuli taloon ja hän pystyi omaa suosiotaan mittaamaan sillä, että ryhdyttiinkö näitä niin sanottuja sulhaspiiraita tekemään, niin tiedätkö, pitääkö tämä paikkansa, tämä tarina? Kyllähän sitä tarinaa kerrottiin näin, että eihän sitä voinut sitten ruveta sitä isoa leiviuunia lämmittämään, siinä olisi mennyt kauan, niin tämä valmistui sitten äkkiä ja vaan mieleisille sulhasille, jos ei ollut mieleinen sulhanen, ei sille tietysti. Ja sulhanenkin huomasi itse sen sitten, että jos niitä alettiin tekemään, niin hän oli suosittu, mutta jos ei alettu tekemään, niin sinne lähti sulhaset ja puhemiehet kaikki sitten pois tyhjin käsin. Nykyään ei varmaan sulhaset enää voi mitata suosiotaan näiden piiraiden avulla, mutta mielenkiintoinen yksilö tämäkin.